Sitten mitä me halutaan vielä tehdä on, että meille ei tule tyhjiä varauksia tai meille ei tule päällekkäisiä varauksia. Eli säädellään vähän, miten toi varaa-button toimii. Ja täällä on semmonen kohta kuin Display Mode, joka määrittää, että milloin tätä nappia voi painaa. Ja tähän me halutaan laittaa semmonen logiikka, että sitä voi painaa vaan silloin, kun varattava esine on valittu, päivämäärä on valittu ja se päivämäärä ei ole sama, mille joku on ne sen varannut. Ja se me tehdään täältä Display Modesta, eli laitetaan tänne if-lause, ja tossa meillä on nyt meidän testi ifille, if-ehto, ja jos se on totta, niin silloin se on edit, eli displaymode.edit, ja jos se ei ole totta, niin se on displaymode.disabled. Ja noin, kokeillaan nyt, miten tää toimii. Eli nyt jos otetaan täältä työtila pois, tää on tyhjä, tää meneekin harmaaksi, me ei voi painaa tätä. Valitaan täältä, otetaan firma auto, meillä on päivämäärä 21. Voidaan varata, jos kokeillaan varata 6. päivälle, se on taas harmaa, ei voi varata siitä vaikka miten klikkaillaan.